Mä oon Eeva Niemelä, toimin brand managerina Naavalla. Naava on suomalainen terveysteknologiayritys ja globaali johtaja biologisessa sisäilman puhdistuksessa. Naava on älykäs viherseinä, jossa yhdistyy kasvi- ja luonnollinen puhdistuskyky, suomalainen cleantech-osaaminen ja pohjoismainen muotoilu. Naava tuottaa sisätiloihin, missä ihmiset viettää 90% ajastaan luonnollisen puhtaan, raikkaan ja tarpeeksi kostean ilman, missä me pysytään terveempinä, virkeinä ja hyvävointisina. Naava on toki fyysinen tuote, mutta jotta se toimisi optimaalisesti ja tarjoisi asiakkaille sitä, mitä pitääkin, niin siihen kuuluu kiinteästi meidän oma Naava Service -huoltopalvelu. Eli Naava automaattisesti tekoäly avulla mittaa jatkuvasti toimintojaan, jotta se pystyy optimoimaan muun muassa ilmanlaatua ja kasvien hyvinvointia. No, muotoilu on todella tärkeä osa kaikkia meidän yrityksen toimintoja. Et totta kai me tehdään jatkuvasti tuotekehitystä, pyritään kehittämään tuottajamuotoilua aina vaan asiakasystävällisempään suuntaan. Mutta ihan tärkein muotoilu meidän tuotteessa on totta kai kasvit. Pyritään niistäkin saamaan terveitä ja elinvoimaisia, jotta ne toimisivat kunnolla ilman puhdistuksessa. Mutta palvelu on yksi asia, mihin me tehdään paljon myös muotoilutyötä. Me ollaan pitkään jo nähty Fenniabrass-kilpailuun vakuuttavana ja tosi arvostettuna suomalaisena muotoilukilpailuna. Nyt kun me ollaan kansainvälistymässäkin kovaa vauhtia, niin nähtiin, että se on meidän designille todella iso vakuuttavuusarvo, kun mennään uusille markkinoille ja totta kai myös Suomessa. Uskottiin, että voidaan pärjätä ja onneksi osallistuttiin, saatiin hieno palkinto.